Terve. Mä tulin nyt tähän aamuteelle testailemaan vähän tämmöstä uutta kaveria. Tuunasin tämmöstä kanisterista nyt tämmösen pesunorsun noita kiviä varten. Eli vähän niinku tohon esipesuks. Tässä vaiheessa tää on tuolla korilla. Eli sieltä mä saan sitten, mä voin pestä niitä kiviä ja ottaa korillisen pois ja kipata ne veke ja laittaa takas ja näin. Ja se on taas tämmönen tyylikäs Louis Vuittonin Jesus Tape -malliston bagi. Just tämmöstä käyttöä varten. Ja no todennäköisesti tää kassisysteemihän tästä lähtee pois ja tulee vaan tollanen ritilä ja levy ja niin edelleen, että se sitten tänne tulee luukku, josta kivet voi ropsautella vekeastiaan, jonka sitten laittaa sinne taakse. Ja tuo aukko tuolla alhaalla tietysti on sitten sitä uhdontaa menevää soraa varten. Mutta joo, semmonen pesunorsu trademark patent pending tällä kertaa. Pesunorsun lisäksi meillä on sitten kalustoa tullut yksi uusi lisäys myöskin. Ja tää onkin hauska vekotin. Se on tällainen vekotus, joka auttaa, kun päästään taas tutkimaan maata. Ja meillä on nyt käytössä tämmönen yksinkertainen maakaira. Tolppien pystyttämiseenhän tää on tarkoitettu, mutta tällä teoriassa saa lapioimista helpommin ehkä jonkunlaisia näytteitä ja tuntumaa näin ensi alkuun tonne 80 senttiin, mutta sitten jos mä duunaan tohon vielä vähän jatkovartta, niin ehkä sitten vähän syvemmällekin vielä. Viimeisimmässä testissä vedenpainet näytti olevan niin mainiot, että mä lähden nyt koittaa kuitenkin, että just pelkkä kavennus riittäisi siihen, että meillä on tuolla tarpeeksi vettä kuviossa. Katsotaan. No niin, lähdetään kokeilemaan. Meillä olisi tuossa näyte B ja äkkiseltään katsottuna näyttää sellaiselta, että tässäkin on taas joko runsaasti kiisua tai kultaa. Mutta veikkaan ensimmäistä, sehän selviää. Ja kohta nähdään, kuinka hemmetisti tämä pesunorsu roiskii vai toimiiko se hyvin. Vähän tuloa voisi tiivistää, mutta pääasiassa näyttää aika tosi hyvältä. Vähän tiivistän putkea ja sitten me soitetaan. Aletaanpas tutkimaan näytettä B. No, kivasti puhtaan näköisiä kiviä. Kokeillaan nyt sitten, toimiiko tämä nostoidea, että täältä pystyy sitten nostamaan tämän bagin. Joo, näyttää toimiva. Joo, aika kiva. Sitten vaan kipataan tuonne ja laitetaan tämä takas paikalleen. Ja ei muuta kuin
Pitää tavaraa koneeseen. Tällaiset suuskimet tänne on pitkästi viritelty roiskimaan tota. Tuollainen pikkuämpärillinen meillä tuli nyt tästä näitä jätekiviä. Oikein hyvin se tuntuu kyllä toimivan. Sillä on ihan kiva pestä näitä isojakin kiviä. Ne pyörii tuolla pienempien seassa ja tulee joku pystää samalla kertaa. Ei huono, ei huono. Mä tota, valuttelen noin loput tosta vielä ja sitten laitan siitä pikkusen tosta vielä kirkasta vettä läpi, niin murkataan mitä rännissä näkyy. Tälläkään kertaa ihan pikavilkaisulla ei näy mitään ihmeellistä. Kiisua tässä kyllä oli ehkä kuinka paljon, että sekin tietysti saattaisi vaikeuttaa, jos tätä yrittäisi nyt tunnistaa jotain, että onko jäänyt jotain vai ei. Täytyy vaskata ja sitten me tiedetään. Kiisu on kyllä ärsyttävää tavalla. Oikein on oikein väristä ja kaunista ja kieltä. Jumon kekko, ei se ole kultaa tietenkään tämä. Vähän näitä kiisuisia kiviä on riittäviä. Se tuo kaveri on kyllä huijannut. Hauskan näköistä tavaraa ja tuolla on taas tuota turkoosia, tuommoinen isompi pala tällä kertaa. Tai siis turkoosin väristä turkoosia kulma. Se ei varsinaisesti voi olla muuta kuin värinsä osalta tietysti. Lähdetäänpä vaskaamaan ja katsotaan mitä muuta tässä on. Mutta joo, tällainen homma tällä kertaa. Tämä P-näyte oli ehkä näistä tämän kohteen näytteistä tähän mennessä kaikkein tylsin, että hauskoja kiviä, mutta ei kultaa, ei granaatteja, ei mitään pessua sinänsä. Siirrytään seuraavaan näytteeseen sitten taas.